Tässä on tämän päivän urakka 15 puuta ja Jori on tuossa lähdössä kiipeämään. Vähän kuusi. Tuo pitää ehkä kiivetä. Muuten meinattiin ottaa ihan suorakaatona ja sitten kasata tukit ja oksat tuonne kaupungin puolelle hakua varten. Sillä jos että tarvitsisi mahdollisimman vähän kävellä niiden oksien kanssa, niin siinä tulee, että kyllä tuolla kunhan sinne jonkun verran saa aina kauhaa, niin parempi mennä tuolla. Kaikki tonttinaapurit on niinku kiinnostuneita tästä Joo. lähteenä. Ne jokaisen tontille varistaneet nämä puut. Kyllä varmaan alkaa aurinkokin paistamaan vähän eri tavalla. Joo, kyllä me seuraava sijoitus on sitten ilmalämpöpuuttu. Joo, niin se varmaan on. Kyllä näitä kuusia Suomessa riittää. Joo. Nyt Ne metsää kattelee, jos oli joku. Niin.
täällä eilen kaettiin vähän puita. Avantti oli apuna, kasattiin ne tänne erikseen tukkeihin ja risuihin. Ja Jori on täällä nyt tämän päivän jyrsimmässä kantoja. Käympä katsomassa. Terve! Tulin katsoa, miten tällä homma edistyy. Joo. Kuka siellä? Saakeli. Ne on varmaan myös mitata, että varmaan metri. Joo. On tossa kaksi jo siliputtu. Nyt alkoi vastustaa, että